on remontti alkanut. Melkoinen kaos. Kaos on täällä. Kattakaapas tänne päin. Täällä on tosiaan remontti aloiteltu. Velipoika oli siinä kaverina. Oikeastaan se oli se päätyöntekijä. Minä olin ehkä vähän lähinnä sitä kaverina. Täällä on pesuhuone. Laattaa lähtee irti seinästä. Siellä sitä on. Lattialla on laattaa, niin mä oon perusteellisen paljon. Kaivot on piikattu irti pesuhuoneesta ja saunan puolelta irrotettiin mekin patteri seinästä, helpompi toimia. Sieltä on lähtenyt paneelia. Paneelit on lähtenyt irti. Katossa on paneelit. Kylpyhuoneen puolellakin on paneelit vielä. Täällä on sitten paneelia tämmöistä, mistä tulee lämmitysputket läpi, niin täytyy ne irrottaa. Tuolla nurkassa sama homma. Lattiassa on iso reikä, kun kaivo on irrotettu siitä. Katsotaan, josko jo huomenna saataisiin tuolta naapurikylän rautakaupasta tuon kaivot ja laastia ja laitettaisiin paikalleen. Mutta tässä on tälle iltaus vielä paljon purkuhommaa. Noita laattoja. Vaikka kuinka paljon paneeleita, levyjä, mutta laattojen takana olevia levyjä. Ja täälläkin on levyjä seinässä, sauna seinässä, mitkä joutuu pois. Melko tiukka paikka on täällä nurkassa näiden lämmitysputkien takana. Ja kaikenlaista. Tässä ei ihan hetkeen, mä luulen, niin saunota eikä suikutella, ei kylvetä niin sanotusti. Täytyy käyttää hyödyksi sitten muita tiloja. Voisin vaikka tuolla työpaikalla käydä koululla suikuttelemassa saunaa siellä. Ei semmoista saunaa ole, että pystyisi saunomaan. Mutta velipojalla sitten vaikka mutta minä jatkan täällä vähän vielä purkuhommia ja sitten jos muuta. Vähän muuta hommaa tuossa muutaman tunnin päästä. Tietokonehuoltoa tuolla. Toisaalla sitä enemmän pitää kyllä käydä siellä suihkussa tosiaan. Tässä on melkoinen. Tää pölyn määrä on aika hirveä. Se pölyä tuli niin paljon, että tuossa oven takana oleva palovaroitin alkoi huomautella asiasta. Joo, täällä jatketaan. Sitä tulee jätettä aika paljon näissä remonttihommissa. Siinä on saunan paneeleita taustalla ja vanha kaappi pesuhuoneesta ja saunan ovi siinä seinään vasten. Siinä tuo paneeleilla ja siinä on käytännössä saunan seinäpaneelit. Kattopaneelit on siellä vielä tällä hetkellä paikalla. Siinä on vähän alumiinipaperia ja lauteiden rungot, jotka ei enää tuu takas. Lauteet on purettu. Tulee ihan uudet erilaiset. Jätesäkeissä on noita laattoja vähän sitä pahimpia roskia purettu pois. Niin kuin huomaatte, niin tässä on saunasta ja pesuhuoneesta tarvikkeita. Ja tuossa on tuo hieman likaisessa vuosin satossa likaantumaan päässyt suihkukaappi. Osina. Se nimittäin ei mahtunut ovesta sisälle. Se on ilmeisesti aikanaan viety tuonne pesuhuoneeseen ja siellä kasattu. Nyt se täytyy purkaa osiksi, että saa se ulos ja se täytyy sitten kasata uudelleen, jos ottaa sen vielä käyttöön. Niin kuin tässä nyt tarkoitus olisi, mutta kunnon puhdistusoperaation tämäkin vaatii.
Tuossa kävin jo kertaalleen suihkussakin velipajaluona. Silläkin on sellainen omanlaisensa rakennusprojekti menossa. Nyt kävin vähän kaverina. Sillä kävin sitten suihkussa. Nyt ajattelitte illan päälle tässä vielä vähän tuota värkkäilisin täällä purkuhommia. Sitten täytyy varmaan käydä uudelleen suihkussa jossain.